Nyt on semmoiset perjantai-illan touhut menossa, että ei ole varsinaisesti leipomista eikä ruuan laittoa, vaan siltä ja väliltä enempi ehkä leipomista. Eli nyt on näiden lintupullien, tähteeksi jääneiden lintupullien, kyllä meilläkin niin kuin lapsuudessa tai jossain, olisiko jossain koulussa ollut sitten, niin nimitettiin näitä myös solmupulliksi. Tai oikeastaan alun perin olikin solmupullia, sitten jossain myöhemmissä elämänvaiheessa, niin kuulin niille semmoisen nimityksen kuin lintupullat, ja nehän sitten kun mielikuvitusta käyttää, niin muistuttaakin lintua, ja varsinkin jos niille leikellään niitä pyrstöjä, niin kuin minä tein. Ja vähän nokkaa ja muuta, mutta nyt kierrätys on kova sana, niin tehdään kierrätystä nyt sitten pullienkin osalta, eli tehdään semmoista kuin pullavanukasta. Minä en ole itse koskaankaan sitä tehnyt. Meillä äiti kyllä teki ennen vanhaan sitä varmaan ihan semmoisia aikoja, kun ei ollut vielä pakastin takaa kotona, että sitten kun jäi aina leivonnaisia yli, niin sitten teki pullavanukasta tai sitten teki joskus sitä pappilahätävaraa nimeltään, mihin laitettiin keksejäkin. Mutta en muista sitä. Pappilahätävara varmaan vähemmän oli. En muista ainakaan oikein, miten sitä tehtiin ja miltä se maistui. Mutta pullavanukkaan minä muistan. Eli minä nyt pilkon nuo pullat vähän pienemmiksi ja laitan kerroksittain vuokaan hillon kanssa. Mulla on pikkuinen purkinpohja lakkahillo ja sitten on vadelmahillo. Ja sitten tehdään sinne se munamaito, mihin laitetaan sokeria ja vaniljasokeria ja kaardemummaa voi vähän laittaa mausteeksi, jos haluaa vielä enemmän siitä sitä pullan makua. Rypsiöljypullo on siellä taustalla sitä varten, että vuokavoijellaan. Sitten minä otin sitruunan kanssa, että taienpa pikkusen sinne. Ettei vaan tule sitten liian makkeita, niin puristaa sitruunan mehua. Voisin siihen kuortakin raastaa. No en ehkä sitä kuorta. Mutta näillä tarpeilla lähettää liikenteeseen. Siinä on jo kananmunat. Mä teen sen munamajan uuni on mulla päällä. Minä arvioin. Ei ole mulla mitään ohjetta tähän. Enkä ehkä luulen netistä, mitä ei löydy, niin sitä ei ole olemassakaan. Niin varmaan netistä joku ohjekin löytyisi. Mutta minä teen nyt ihan omalla ohjeella ja mututuntumalla, eli minä teen siihen munamaidon, laitan 3 kananmunnaa tyyliin ja sitten tuossa on pikkusen punaista maitoa ja sitten sinistä jatkeeksi. Koitan tehdä maltillisesti, ettei sitten taas jää sitä pullavanukasta yli, niin minä teen nyt semmoisen pienen annoksen, niin katsotaan mitä tästä tulee. Uunin panin arpapelillä 175 ja sen aikaahan se siellä saa olla, että se munamaito sitten hyytyy. En tiedä, näkyykö siitä, miten hyvin minä teen nämä pullat silleen, että ensin siivutan ihan siivuiksi vaan. Käännetään myös toisinpäin. Munamaitoa tein tuommoisen, kun siinä on reipas 0,5 litraa, 7 desiä. Suolaa en tiedä, olisiko tarvinnut siihen lisätä myös, mutta en nyt sitten kyllä lisännyt. Pistin siihen ehkä vajaan teelusikallisen, ehkä 0,5 teelusikkaa kardemummaa ja 0,5 desiä sokeria ja sitten 2 teelusikkaa vaniljasokeria. Ja kohta sitä vaikka vähän maistella, että tuliko siihen minkäänlaista makua, mutta tällainen minä ajattelin, että minä tällä on tehnyt, että siivutan nämä, olkoon nyt lintupullia, siivuiksi sitten pistän 2, eli niistä tulee jotta tyyliin tämän kokoisia, 2×2. Ja vajaan sentin paksusia paloja. Sitten pitää laittaa niitä tuonne uunivuokan pohjalle ensin. Napsahan lusikan, niin sitten hilloa
maltillisesti kuitenkin, että ei ole tarkoitus tehdä semmoista äklöimeellä. Mä otan tuon veitin tuota, ei kun lusikan tuota hillon nostelua varten ja sitten otan, no vehti mulla on, että saan tuon sitruunan halki ja puristan ainakin ehkä puolen sitruunan mehun laitan. Laitan tänne munamajon joukkoon sen, niin saan tasaisesti koko annoksen sen. Sitten maistan tuota munamaitoa toki ennen ja sitten tarvittaisiin lisää siihen, mitä tarvii lisää. Tuliko mahdollisimman vaikeasti sanottua? Siellä on nyt jo yksi kerros pullapaloja ja sitten viskelin vähän lusikalla. Siellä on lakkahillon jämät ja vanelmahilloa. Nyt laitetaan sitten toinen kerros pullaa. Jossain muistelen, että jos ne pullapalat oli ollut jo niin kauan, että päässyt kuivamaan, niin äiti sitten maidossa niitä liotti. Että varmasti pehmisivät riittävästi. Ja se oli semmoista tosi ihanaa pullamössö sitten, kun se uunista otettiin se vanukas. Siellä on jo toinen kerros, sitten pannaan taas vähän hilloa. Tähänhän kävisi vaikka, luulen, että marjatkin laittaisi vaikka mansikoita tai vadelmia tai mustikkakin voisi olla ihan kivaa. Mutta minä nyt kerkesin aloittaa tällä hillon kanssa sohlaamisen. Laitoin tuonne munamaidon sekkaan puolen sitruunan mehun. Niin ihan kiva on, vähän jäin mietintämyssyyn, että laitanko toisenkin puolikkaan. Kun osaisi nyt sanoa, että ei ole tarkoitus tehdä tästä hirveä imeellä. Kyllä tätä tulee nyt tämä vuoka täys, mutta ei tämä ole kovin iso vuoka. Olisiko 1,5 litran? Tähän panna vielä tähän kerrokseen, päällikerrokseenkin hilloa kyllä kai. Se on nyt semmoista enempi hapaanta kuin imeellään tuo munamaito. No sitten pitää, jos tulee liian hapaanta, niin lisätä syyvessä hilloa. Tähänkin kävisi, kun minä sitä mietin, sitä vaniljakreemijauhetta, kun ison purkin osti, että mihin minä saan sen käytettyä ennen. Oliko se ensi marraskuuhun asti? Tai tämän vuoden marraskuuhun asti. Parasta ennen päiväys, niin tähänkin myös voisi laittaa. Tekisi vaniljakreemikerroksia tänne väliin. Mutta tehdään nyt tämän kerran tällä lailla ja katsotaan, miten onnistuu. Ja sitten jos tekee uudelleen, niin laittaa sitten vaikka kokkeilee sillä vaniljakreemillä. Mäpäs maistan vielä munamaitoa, onko se miten? Se on siinä ja siinä. Enpä laita nyt sitten, niin ei mene pilalle ainakaan tai liian happamaksikaan. Sitä mä en muista, minkä kanssa pullavanukasta sitten syötiin. Ainakin mitä äiti teki, niin se oli niin semmoista pehmeitä ja kosteita, että ei sen kaveriksi kyllä tarvinnut mitään. Jotkut voi laittaa vaikka jäätä. Katoppas, kun oli kaardemumma pohjalla, mutta kyllä siinä nyt varmasti on sitä nestettä ihan riittävästi. Lisätään sitten, jos siltä näyttää paisto aikana, että ei riitä tuo neste. Mä huhtelin vielä ne kardemummat tuosta
munamaitokannusta niin maidolla, niin sen verran siihen lisää sen nestettä. Mutta siinä on nyt sen verran, että ei ihan peity. Tietysti jos sitä painelee, niin menneehän se, kunhan ei ole vaan liian paljon nestettä. Kyllähän ne immee aika paljon nuo pullapalat. Mutta minä laitan sen nyt uuniin, niin katsotaan. Meni syte eli saveen, niin kyllähän nyt jonkunlaista jälkiruokaa siitä saadaan. Minusta nätti koristeenakin tuo ohransiemenistä tehty pääsiäisruoho. Niin sillä aikaa, kun tuo pullavanukas on uunissa, niin syyvää minä tein. Mietin tuossa, että mitä sitä oikein tuli tällä viikolla syötyä, niin sitä kun jäi sitä lihapaistia, mitä tein, niin tähteeksi, niin mä pistin siihen semmoisen pakaste peruna keittojuures pakastepussin ja haudutin sitä uunissa vielä lisää. Tietysti nestettä lisäsin niin kauan, että ne kasvikset ja perunat, kuutiot oli kypsiä, niin sitä söin sitten viikolla useampana päivänä, otin töihinkin evväksi. Eilen illalla tein sitten salaatin sellaisen, tämä näyttää vähän kuppaselta, tässä on nyt tähteet siitä salaatista. Eli siinä on erilaisia vihreitä, on kiinan kaalta ja rukolaa ja jäävuorisalaattia ja nuo vihreät ja sitten salaattijuustokuutioita yrttikastikkeessa, sitten minitomaattia ja sitten pistin vielä viinirypäleitä. Niin kastikkeeksi laitoin, kun oli taas noita pullonpohjia tyhjentelin, niin laitoin semmoinen, se on joku paikallisen valmistajan sellainen niin kuin sinappinen salaatin kastike. Niin se on värjännyt tämän, ja tietysti kun yö yli ollut jääkaapissa, olisi pitänyt heti siinä, kun nämä on niin pehmeitä, niin kuin rukola ja tämä jäävuorisalaatti, niin, mutta kun en tee niin iso annokset, etten illalla jaksanut, niin nyt on syyvät tänään iltana, iltaruuaksi tätä. Hyvää tämä on. Ei ole maku kärsinyt, vaikka on vähän nahistunut nuo vihreät. Niin syyvään tämä pois poikkeen ja odotellaan sitten jälkiruuaksi pullavanukasta. Kyllä se nyt ainakin kypsää on kuin kypsistä tarvikkeista, mutta ja näyttäisi, että munamaitokin on hyytynyt. Olisi saanut olla vähän enemmän, että ihan olisi saanut olla silleen, että melkein peittyy, tai vielä enemmän peittyy nuo pullapalat, mutta ei se mitään. Tekevälle sattuu ja virheistä oppii. Seuraavan kerran osaan tehdä jo paljon paremmin. Minä nyt lusikoin sen jälkiruokakulhoon ja ruvetaan maistelemaan. En ota paljon sen verran, että saahan maistaa. Oli niin paljon sitä salaattia ja oli muuten hyvää. Mä tein huomenna tai yli huomenna sitä lisää, niin minä sitten näytän vaikka tarkemmin, mitä minä siihen laitoin. Mutta siis kyllä tämä tuolta pohjalta on ihan kosteita. Ainut on tuo pintakerros, niin on vähän kuivahtanut, mutta ei liiaksi. Tämä oli, sanoinko minä, jo 25 minuuttia. Uunissa sillä 175. Täältä on ihan tämmöistä pullamössöä, niin kuin pitääkin. Mutta maistellaan, osuuko aineet kohilleen. Tuoksu on ainakin kyllä valtavan hyvä, ihan niin kuin olisi tuoretta pullaa paistanut. Kuumaahan tämä vielä on. Tuli tuossa mieleen, että ainakin se, mikä on sitä kaupassa valmiiksi myyvän sitä, ja voihan sitä tehdä itsekin sitä vaniljakastiketta. Sehän tähän kävisi tosi hyvin, tai sitten joku voisi laittaa vaikka muutaman siivun vaniljajäätelöä. Ja sitten se vaniljakreemi tosiaan, se kävisi, jos sitä vaikka nyt tekisi jäljestäpäin ja pistäisi kylmänä tähän, niin pintaan, niin ei olisi varmaan pahaa, mutta minä luulen, että tämä on ihan hyvä näinkin. Ja maidon kanssa tietysti, mutta tämä on kyllä ihan niin kuin minun mielestä pitääkin, niin tämmöistä tosi pehmeitä, ihan niin kuin ennen vanhaan tehtiin pullamössöä.
maitokahviin pilkottiin pullaa ja lusikoitiin. Ai että. Ai miten, en muistanut, että näin hyvä. Ja olikohan äitin tekemäkään näin hyvä. On se ollut. Aika nopeasti jäähty. On hyvä kyllä. Ei mitään tarvii lisätä eikä ottaa pois. Ja mä en ole ihan ilman mitään vaniljakastikkeita. Ai, ai, ihan hyvä uusiokäyttö vähän vanhettuneelle pullalle. Ihan semmoista suussa sulavan hyvää. Ai valtava. Kokeilkaa. Jos joskus jääpi pullaa kuivamaan, niin tällä lailla kyllä saa ihan uudistettua. Mutta käännetään kamerat kohti tulevaisuutta, eli huomista päivää, niin aamupäivästä minä ainakin siivoon. Se on ihanaa lauantaina aikasi aamulla ruveta siivoamaan. Ja sitten saapi nauttia puhtaasta kodista. Sitten päivemmällä, jos joko ruuvanlaittovideo tai sitten leipomisvideo. Mutta linnutkin taistelee siellä jokapäiväisestä ruuasta, niin. Siellä nyt kun lumi sullaa ja lumipeite vaijuu, niin rupeaa löytymään siemeniä ja pähkinöitä, mitä talven aikana on vähän roiskunut yli. Mutta tämmöisissä vielä vähän pääsiäistunnelmissa, niin palataan. Heippa!